Vahva, haavoista huolimatta. Podcast, jossa kuullaan elämänmakuisia kokemustarinoita arjen keskeltä. Kiitos kaikille teille, että olette tulleet kuuntelemaan elämäntarinaani. Olen Mika, 52-vuotias perheenisä Riihimäeltä. Riihimäellä on tullut asuttuja jo puolet elämästä. Minulla on vaimo ja 2 lasta. Omasta taustastani kerron teille hiukan. Olen syntyisin Hyvinkäältä, josta muutimme minun ollessani 3-vuotias Vantaalle. Vantaalla asuinkin sitten elämässäni seuraavat 16 vuotta. Lapsuuden perheessäni isäni ja äidin lisäksi minulla on 3 sisarusta, 2 veljeä ja 1 sisko. Omasta lapsuuden perheestäni itsenäistymisen jälkeen muutin 17-vuotiaana Helsinkiin, koska aloitin työt siellä. Suhteellisen nuoren aloitin siis jo vakituisessa työsuhteessa. Pidän sitä hyvänä starttina itsenäiseen elämään. Opiskelin töiden ohessa erilaisia tutkintoja, joten työhistorian on suhteellisen mielenkiintoinen menneiden vuosikymmenien aikana. Olen työskennellyt muun muassa toimisto-, taloushallinto-, myynti-, projekti- ja isännöitsijän tehtävissä sekä nyt viimeksi lähihoitajana, joten vuosikymmenet ovat olleet hyvin erilaisia ja varsin monipolvisia. Nyt vuodesta 2017 olen opiskellut teologiaa Helsingin yliopistolla, mutta kuultavassani tarinassani selvinee se, miksi opinnot eivät ole edistyneet niin kuin itse alun perin ajattelin. Elämä on yllätyksellistä ja vuodet, eivätkä vuosikymmenet ole koskaan sisaruksia keskenään. Ainakin omassa elämässäni olen sen tullut huomaamaan. Luonteeltani olen lapsuudesta asti ollut herkkä ja pohdiskeleva. Ehkä joskus tietyllä tavalla myös syrjään vetäytyvä. Tykkään pohtia elämää syvemmältä ja keskustella ihmisten kanssa asioista maan ja taivaan väliltä. Erilaisten asioiden pohtiminen ei koskaan ole ollut minulle vierasta, vaan se on ollut myös tietynlainen voimavara elämässä. Tunneherkkyys ja empatia kokeminen ei koskaan ihmisessä ole huono piirre, mutta toisaalta olisi ollut hyvä olla tietty määrä resilienssiä. Tällä tarkoitan sitä kestävyyttä, vastustuskykyä vaikeuksien edessä. Itse en usko, että yksikään ihminen selviää elämästä ilman vaikeuksia ja hankaluuksia. Olisi äärimmäisen mukavaa sanoa, että elämä voi mennä ennakkosuunnitelmien mukaisesti ja nähdä aina omien unelmien toteutuvan. Näin ei valitettavasti maailmassa realiteetit toimi. Perusarvomaailmani olen oppinut vanhemmiltani ja lähipiiriltäni, että kaikki asiat on hoidettava loppuun asti niin, että pystyisi joka ilta katsomaan itseään peilistä. Kuitenkaan niitä eteemme tulevia vaikeuksia emme aina voi välttää, mutta kuinka kohtaamme ne, se on täysin ihan toinen asia. Missään puheessa ei voi liikaa korostaa läheisten, erilaisten tukihenkilöiden merkitystä kohtaamissamme asioissa ja niiden käsittelyssä. Joudumme ennemmin tai myöhemmin turvautumaan toisiimme. Kukaan ei ole yksinäinen saari, kokonainen itsessään. Jokainen ihminen on osa mannerta. Näin aloittaa Ernest Hemingway kirjan Kenelle kellot soivat. Alunperinhän tuo oli John Donnen runosta 1600-luvulta. Toivottavasti tarinani voi olla avuksi ja tueksi edes jollekin kappale matkaa elämässä eteenpäin. Kuten edellä mainitsin, olen tunneihminen ja monesti aistin maailmasta erilaisia sävyjä ja tilanteita aika syvästi. Koen sen, että se on minun synnynnäinen ominaisuuteni, josta on merkittävää hyötyä sekä samalla haittaa elämän varrella. Eletään syyskesää 2012. Elämä on suhteellisen mukavalla mallilla, oli töitä, haasteita ja elämänpiirissä oli paljon muutakin tekemistä. Olin jo tuolloin keväällä huomannut sisälläni, että kaikki tässä menossa ja meiningissä ei kuitenkaan ollut täysin kunnossa. Ne olivat voimakkaan väsymyksen oireita, mutta ohitin ne sujuvasti ja jatkoin arkeen ikään kuin ei olisi mitään tapahtunutkaan ja kaikki olisi vain hyvin. Siinä oli vähän myös sellaista ajatusta, että suomalainen mies ei sairastu eikä varsinkaan mielenterveyden alueella. Muutamia läheisiä ystäväni oli kyllä sairastunut vuosien varrella burnouttiin ja sitä kautta vaipuneet masennukseen. En ajatellut heidänkään kohdallansa, että heikot sairastuu ja varsinkaan, että olisin jotenkin ollut sormi pystyssä heitä neuvomassa. Ymmärsin heidän tilanteensa, mutta miksi en omaan tilanteettani tiedostanut? Ehkä se tuli liian lähelle. Itselläni on aika vaikea olla armollinen. Miksi? En tiedä. Sitä pohdin edelleen elämässä. Tultiin tavalliseen lokakuun päivään pitkälti yli 10 vuotta sitten. Tulin tuolloin töistä ja yhtäkkiä tunnetila sanoi,
Etten jaksa hetkeäkään, elämässä ei ole mitään mieltä, eikä tulevaisuuskaan tuo minulle mitään hyvää. Muistaakseni tuon mielentilan laukesi äärimmäisen pieni vastoinkäyminen, josta ei olisi millään muotoa tarvinnut hypätä noin syvään päätyyn. Koko elämäni korttitalo tuntui kaatuvan hetkessä, ja tämä oli nimenomaan tunne. Korostan sanaa tunne. Elämä pirstaloitui ja kaatui kuin dominopalikat yksi kerrallaan. Tämä tunne ei kuitenkaan korreloinut yhteen arjen realiteettien kanssa. Kaikki oli hyvin niin taloudellisesti kuin tulevaisuuden suunnitelmienkin näkökulmasta. Mutta silti kaikki näytti synkältä, toivottomalta ja olin hyvinkin täynnä syvää pelkoa ja ahdistusta. Olin täydellisesti lamaantunut ja samalla mielessäni pyöri, että jospa päättäisin nämä päiväni. Ne olivat minulle tuntemattomia ajatuksia siihen mennessä elämässäni, koska koin kaikessa olevani kuitenkin elämän myönteinen. Miten olin ajatellut tähän pisteeseen elämässäni, ennen kaikkea miten tästä voisi nousta ylös? Onko mitään tietä enää ylöspäin? Onneksi tajusimme, että on syytä hakeutua nopeasti avun piiriin. Siihen aikaan vielä ainakin Hämeenlinnassa oli niin sanottua kevyttä psykiatrista osastohoitoa tarjolla, johon pystyi täysin omaehtoisestikin hakeutumaan. Tuolla sairaalassa olin pari viikkoa ja ensimmäistä kertaa vuosiin oli aikaa hetki pysähtyä ja miettiä, että miten tähän tilanteeseen oli tultu ja mikä olisi mahdollinen positiivinen tie ulos kaikesta tästä. Sain tuolloin apua ja elämäni löysi tätä myöten uutta suuntaa. Näiden koettelemusten selättämiseen meni yli vuosi. Se oli jo silloin äärimmäisen pitkä tie, mutta samalla opettava kokonaisuus, joka valmisti tulevaan myrskyyn. Tuon kokemuksen jälkeen unelmissani olivat uudet opinnot ja tähtäimessä oli yliopistotasoinen koulutus. Ensiksi opiskelin lähihoitajaksi, en olisi sitäkään koskaan uskonut. Ja suuntauksena tässä oli itseäni kiinnostava mielenterveys- ja päihdetyö. Itselläni ei ole eikä ole ollut päihteiden käyttöä missään elämänvaiheessa, joka mainittakoon myös tässä yhteydessä. Pääsin syksyllä 2017 Helsingin yliopiston teologiseen tiedekuntaan opiskelemaan. Tein opintoja suurella mielenkiinnolla töiden ohella. Kaikki sujui erinomaisesti ja tiesin olevani elämässä juuri oikeassa suunnassa. Elämä oli jälleen oikealla mallilla ja tulevaisuutta voisi rakentaa taas askel kerrallaan. Kaikki näytti siis paremmalta, mutta elämä oli taas varannut täysin muuta. Syyskesällä 2019 oli jälleen suuren muutoksen aikaa. Tyttäreni Anni täytti tuona vuonna 14 vuotta ja perhe-elämä näyttäytyi silmissäni normaalina elämällä arjen haasteiden keskellä. Annin kohdalla asiat näyttävät suhteellisen seesteisenä, jossa olivat alkaneet normaalit nuoruuteen liittyvät kasvukivut, jotka ovat osa normaalia arkea matkalla kohti itsenäistymistä. Näin yleensä tien ajattelisikin menevän. Varsinkin niissä kuvitelmissa, joiden varassa monesti tulevaisuutta rakennamme. Anni alkoi viettää enemmän aikaa yksinäisyydessä ja oli jotenkin sulkeutuneempi kuin ennen. Aavistimme ja tiesimme, että nyt on todella jotain pielessä ja kenties vielä pahemman kerran. Yleensä hän oli iloinen, sosiaalinen ja kaikin puolin ystävällinen muille ihmisille. Esimerkiksi hän puhui aina vaikka kaupan kassalle ja sanoi aina kanssaihmisistä jotain positiivista. Meistä vanhemmista se oli hienoa ja tietysti siihen myös kannusti. Mitä oli mahtanut käydä? Onko tämä sitä normaalia teiniarkea? Ne olivat vaimoni Sannan kanssa ensimmäisiä kysymyksiä, joihin ei ollut vastauksia. Vastaukset alkoivat tulla kuin tsunami, tai voisi kuvata myös sanalla maanvyörä. Ja olimme hetkessä uusien tapahtumien edessä. Paljastui, että tytärtämme Annia oli pidemmän aikaa koulussa ja vapaa-ajalla kiusattu, ja hän ei ollut maininnut siitä yhtään mitään, suojellakseen meitä vanhempia turhilta kuormilta. Ensimmäisiä merkkejä tästä oli, kun hänen käsivarteensa oli ilmestynyt outoja viitelyjälkeä. Teräasella tehnyt näköiseksi ne heti tiesimme. Ensin hän sanoi syyksi siihen, että koiramme oli sen vahingossa tehnyt ja raapaissut jossain leikin yhteydessä. Tähän emme uskoneet ja hetken kuluttua hän purskahtikin itkuun. Minulla on niin paha olla. En jaksa enää, en kestä tätä hetkeäkään. Eikö tästä mitenkään voisi päästä pois? Järkytys oli meille vanhemmille suuri ja tieto oli lamauttava. Sitä voisi kuvailla niin kuin nyrkin iskuna suoraan kasvoihin. Kuinka tämä asia oli jäänyt meitä huomaamatta? Olisimmeko voineet tehdä jo aikaisemmin jotain? Kysymyksiä ja vielä lisää kysymyksiä. Vastauksia täysin nolla ja ympärillä täysi tyhjyys. Avuttomuus ja syvä huoli oli ensimmäisiä tuntemuksia. Seuraavana päivänä soitin kouluun ja vahingossa soitin väärän koulun terveydenhoitajalle, joka tyynnytteli, että kyllä, nämä ovat ohimeneviä normaaleja nuorten elämään kuuluvia. Eivät olleet, valitettavasti. Tapahtumat seurasivat toistaan vyöryn lailla ja vauhti kiihtyi. Hän oireili yöllä,
hän oireili päivällä. Yritimme kaikkia tukitoimia etsiä epätoivosti ja kääntää kaikki kivet, mitkä vain olisi mahdollista. Tässä etsimisessä ei suinkaan helpottanut se, että vuodenvaihteessa 2019-2020 alkoi maailmanlaajuinen koronapandemia, joka varmasti vaikutti merkittävästi jokaisen elämään. Tilanne ei siis ollut siltäkään osin mitenkään otollinen, että apua olisi saanut kaikissa tilanteissa. Putosin ja me putosimme perheenä tavallaan kuin syvään kuiluun. Kuukausi kuukauden jälkeen olimme yhteydessä lääkäreihin, sosiaalihuoltoon ja kaikkiin mahdollisiin hoitotahoihin, jotka vaan suinkin voisivat meitä auttaa. Yöt ja päivät menivät kuunnellessa, mitä seuraavaksi tapahtuisi, koska hän oli merkittävän itsetuhoinen ja lähes tauotta keskustelimme kuolemasta ja siihen liittyvistä asioista. Olen tottunut keskustelemaan kuolemasta, mutta en olisi koskaan uskonut, että työllä ja päivällä käyn keskustelua kyseisestä aiheesta oman tyttäreni kanssa. Varsinkaan kun tilanteen alkaessa hän oli tuon 14 vuotta, kuten edellä mainitsin. Sairaala ja tutkimusjaksot seurasivat toisiaan. Päivystys, sairaala, koti, tukitoimet ja usein varsin riittämättömät, sanottakoon nyt tässäkin se suoraan. Muistan akuutissa vaiheessa tuntemuksena, että ikään kuin putoaisimme aina ilman turvaverkkoa nuorisopsykiatrian osastolta alas. Vähän aikaa aina osastolla ja sitten taas kotiin. Toivotuksena perään, että koettakaa selvitä arjesta ja ymmärrän tilanteenne hyvin. Sympatiaa ja empatiaa saimme kyllä yllin kyllin. Ymmärrän kyllä myöskin sen hyvin, ettei kotiolossa vanhempien lisäksi kukaan voi päivystää yhteiskunnan puolesta 24 tuntia. Sen tarve olisi ollut ilmeinen, mutta resurssit yhteiskunnassa ovat kuitenkin aina rajalliset. Sinnettelin puoli vuotta töissä ja jouduin välillä olemaan poissa muutaman viikon, kun itsetuhoisuus oli voimakkaimmillaan ja ei oikeasti tiennyt, mitä seuraavaksi mahtaneenkaan tapahtua. Epätietoisuus, voimattomuus tilanteiden edessä oli varmasti niitä yksiä vaikeimpia asioita käsittää ja hyväksyä. Siihen ei löytynyt vastausta, kuinka käsitellä epävarmuutta, kun on kyse rakkaasta tyttärestä ja hänen hyvinvoinnistaan. Omat voimani alkoivat olla selviytymästä seuraavaan palaveriin ja siitä taas eteenpäin selviämiseen. Ymmärsin vanhemman roolini, että minun pitää yrittää jaksaa ja seistä tyttäreni rinnalla tässä vaikeassa tilanteessa ja etsiä myös konkreettista apua hänelle. Tunne oli äärimmäisen ahdistava ja tuntui jatkuvasti, että olisi ikään kuin huoneessa, jossa seiniä hiljalleen laitetaan ahtaamalle. Jäänkö lopulta sinne väliin? Arvaatte varmaan, mihin tällainen rääkki lopulta johtaa. Siitä seurasi itselleni suoraan pitkäaikaista kroonista unettomuutta, ahdistusta ja masennusta. Kaikki se oli luonnollista kehitystä ja reaktiota, kun ottaa huomioon, missä paineissa olimme tuolloin perheenä. Kaupan päälle tuli vielä korona-ajan sulut ynnä muut sellaiset varautumiset, jotka eivät todellakaan helpottaneet tilanteena. Ensimmäisen kerran meidän vanhempien jaksamisesta oli huolestunut kuukausien jälkeen eräs nuorisopsykiatrian osaston hoitajista. 1 jo siihen mennessä käydystä palaverista tarjoutui hetkinen, jossa yksi hoitaja kysyi, kuinka te vanhemmat jaksatte. Silloin vanhempana meitä putosi lopullisesti niin sanotut jaksamisen naamiot, jos niitä yleensä siihen mennessä edes oli ollut. Ja purskarimme hetkessä omalla tavallamme ahdistuksen purkautuessa itkuun ja kysymyksiin. Miksi? Mitä? Miten tästä eteenpäin? Arkea oli kuitenkin rakennettava eteenpäin, vaikka huolen määrää oli valtava. Itse sairastuin uudelleen masennukseen, johon liittyi lähes kroonista unettomuutta, masennusta ja ahdistusta. Viritin voimani äärimmilleen, että jaksoin palaverit, jota Annin asioiden käytännön hoitaminen tuolloin useasti vaati. Laskeskelimme muutama vuosi myöhemmin, että palaveria oli kertynyt siihen mennessä jo lähes 200. Nyt mennään varmaan siellä jo noin 250 palaverin paikkeilla. Joku sanoi aikana, että mitä turhaa laskemaan palaverien määrää. Väsytät vain itseäsi turhaa. Totta tuokin, mutta se kertonee, missä kierteessä ja tilanteessa me olemme olleet. Se konkretisoi sen myllyn, mihin vanhempana joutuu, kun yksi joutuu kiusatuksi ja sairastuu sitä kautta vakavasti. Aika puhua siitä, että kuinka pääsin tästä kaikesta eteenpäin ja miltä tulevaisuus nyt näyttää. Toipumisen kertomus on kohdallani omanlaisensa ja tietysti yksilöllinen. Tietyssä mielessä koen, että matka on edelleen kesken ja päättyykö se varsinaisesti koskaan. Olen hyvässä suunnassa toipumisessa, mutta vielä on paljon kuitenkin työtä jäljellä. Sain apua vähän viiveellä, kuten edellä olevasta tarinastani voi päätellä. Lopulta sain merkittävästi tukea ja apua, mutta melkoisen työn tekemisen jälkeen. Yhtenä merkittävistä positiivisista asioista täytyy nostaa se, että minulla oli vuosia sama hoitava lääkäri.
Samoilla kontakteilla on merkitystä, kun katsotaan tulevaisuuteen ja tehdään toipumisesta suunnitelmaa. Sain aluksi keskustella apua psykiatriselta sairaanhoitajalta ja vuoden kuluttua aloitin 3-vuotisen psykoterapian. Kokonaisuutta hieman katkaisin välillä taas kiristyneet koronarajoitukset, joten terapia saattoi jatkoa useita kuukausia puhelimessa. Se toimi kyllä niinkin, mutta ei koskaan korvaa kasvokkain tapahtuvaa tapaamista. Viimeiseksi vuodeksi psykoterapeuttini vaihtui ja löysin myös sitä kautta uusia työkaluja omien traumojeni ja vuosien saatossa kertyneiden ahdistusten käsittelyyn. Täytyy omassa toipumisessani ehdottomasti nostaa ykkössijalle kaiken ylitse kuitenkin oman perheeni. Siihen kuuluu siis vaimoni Sanna, tyttäremme Anni ja poikamme Juho. Ja voisin myös nostaa vuonna 2025 helmikuussa kuolleen isänikin tähän mukaan. Hän jaksoi olla loppuun saakka meidän tukenamme ja minun tukena. Ilman heitä en olisi minäkään näistä koettelemuksista toipunut, koska oli joku, jolle jakaa omaa kokemusta. Sen vuoksi sanonkin kaikille teille, puhukaa, puhukaa ja puhukaa. Täytyy tietysti aina muistaa, että läheisilläkin on rajallinen kapasiteetti, joten myös heidän on annettava välillä olla hetken rauhassa ja levätä. En väheksy mitenkään ammattiauttajien ja lääkityksen merkitystä toipumisen kokonaisuutta ajatellessa. Kaikilla asioilla on oma paikkansa ja tarkoituksensa. Parhaimmillaan ne toimivat hyvässä synkroniassa ja saavat aikaan lopulta hyvän lopputuloksen. Maailma näyttää kaiken mustavalkoisuuden jälkeen, että on olemassa muitakin värejä. Se on aivan mahtava oivallus, kun kaikkein suurimmasta kapeikosta pääsee pois avaremmille vesille. Kaikesta voi toipua, mutta koskaan ei kannata yksin jäädä. Viimeisen 2 vuoden aikana olen enemmän löytänyt niin sanotut kolmannen sektorin toimijat, kuten Mieli ry, ja sen monipuoliset auttamiskeinot, kuten kriisichatin, kriisipuhelimen, akuutit kriisiajat Mieli ry:n työntekijälle. Myös paikalliset mielenterveysyhdistykset tarjoavat merkittävää apua vertaistuollisessa mielessä, joita kannattaa käyttää ja niiden toimintaa kannattaa myös tukea. Toivoa aina siis on, ja siitä kannattaa pitää kiinni. Asioilla on taipumus selkiytyä ja löytää omat paikkaansa. Se on yhtä varmaa kuin yön jälkeen tulee jälleen päivä. Vahva, haavoista huolimatta. Kokemustarinoita arjen keskeltä. Tuottajana Pohjolan äänentuottajat ry. Palaute scm@elisanet.fi. Lisätietoa aanentuottajat.fi. Kiitos kuuntelusta.